paskakompostin, tämmöisen kuohonta aineen tähän lopuksi vielä vedettiin nämä muovipussit. Niin jäi tähän, kun tässä ei ole erikseen roskista eikä tullut otettua itselle puhdasta pussia, niin en viitti ottaa henkilöautoon näitä muovipusseja, mutta laitellaan tästä ja nämä muovikappaleet, niin ne voi sitten seuraavalla kertaa, kuka sitten tuleekaan, niin pistää kerralla roskapussia ja viedä pois. Ja pannaan nämä luukut päälle ja hoidetaan homma kotiin ja tuolta toi kansi mukaan. Talonmiespalvelevat gmail.com linnun laulussa Sepon päivänä 10.6.2024 ollaan käytettävissä. Ensisijassa sähköpostilla, kun aamulla herää, niin sitä saattaa ottaa joskus päivätorkut, niin mä luen mieluummin sähköpostilta ja edetään, kun teillä on sähköpostilla tarkat tiedot, mitä haluatte, ja käteisellä edetään kohteessa kuittitilaus sähköpostiin. Se on komeata kesää, linnut laulakoon edelleen, se on moro.